Jingle bells. Tervehdys YouTube! Voititko joulukalenterista jotain? Yes! Et voittanut. Voi harmi, parempi onni ensi kerralla. No, nyt on kuule vielä vuoden loppuun asti aikaa vaikuttaa. Eli Google Playssä löytyy Peränurkan peli. Täältä hakusanaksi #peränurkka, ihan äällä tai ilman äkkösiä, löytyy Peränurkka peli. Tänään julkaistu, pääsee asentamaan, pääsee pelaamaan. Peli on yksinkertainen. Aluksi tulee logoja, kiitos, pois, pois, pois. Peli alkaa, tarkkaa Peränurkka lähtee soimaan. Ilman sanoja tosin, se oli aika rasittavaa kuunnella koko aikaa jatkuvasti. Tarkkaa sanoja, kaikki kunnia ja rakkaus hänelle. Starttia, valitaan ketä vastaan pelataan. Jotkut hahmot on vielä lukossa, koska ei ole ollut tarpeeksi hyvä näpyttelemään. Muun muassa Ville on lukossa, eli minä. Mennään Akia vastaan pelaamaan, painetaan go, täällä tulee tiiliä, painetaan alinta tiiliä järjestyksessä. Tohon tulee deppoja, auto näyttää ollaanko voitolla vai häviöllä. Sulla on 20 sekuntia aikaa näpytellä tässä näitä tiiliä. Sä saat aina deppoja lisää sitä mukaan, kun sä näpyttelet tiiliä. Ja sun täytyy sen henkilökohtaista ennätystä koittaa lähteä rikkomaan näillä tiilillä. Jos sä et pysty siihen, hävisit. Jos sä pystyt siihen, voitat, seuraava auto unlockkaantuu. Sitten kun sä oot unlockannut meikäläisen, niin sä pystyt submittaa highscoret. Eli sä teet tuloksen, sen jälkeen sä pystyt highscore submittaa, ja täällä näkyy highscores listassa, jahka se päivittyy. Tik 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 tik. Mulla on huono VLAN nyt täällä autotallissa. Katsotaan, jos me saataisiin se päivitettyä. Elikkä, no, siihen tulee lista kuitenkin, ketkä on ollut kilpailemassa. Siinä on Ville 5V tällä hetkellä ykkösenä. Ja se, kuka on siellä ykkösenä tämän vuoden loppuun mennessä, voittaa teippitukku.fiin 50 € lahjakortti. Ei paha. Pikkuinen joululahja kaikille teille, meidän faneille. Peränurkan peli löytyy Google Playsta. Descriptioniin tai sitten tuohon alapuolelle tekstikenttään niin laitetaan linkkiä tähän Google Playhin. Sä voit itse hakea se Google Playsta. Toistaiseksi ei ole vielä tuolle iOSlle tulossa, koska meillä ei ole semmoista pelikehittäjää, joka tekisi iOSlle. Meillä on kaveri, joka tekee Androidille, niin me käytetään häntä hyödyksi. Mutta jos sä itse osaat tehdä App Storeen, Apple Storeen siis, eli sinne iOSlle pelejä, ota yhteyttä, niin tehdään tääkin sinne. Yes. Tykkäsi, dislikeesi, tykkäinen, kommentoi, millainen peli on. Onko liian vaikea? Sitten kun täällä pelataan isompi, esimerkiksi minua vastaan, niin se on 7 tiiliä tässä alhaalla, että se on kohtuu vaikea niin kuin pelata. Mä oon henkilökohtaisesti todella huono tässä pelissä. Ja täältä kun esimerkiksi mä en nyt päässyt vasta Paulaan asti, niin täällä on sitten jo 4 tiiliä. Mutta täytyy muistaa se, että ei paina täältä ylhäältä näitä, vaan täytyy alinta aina painaa. Yes. 50 € lahjakortti vuoden loppuun mennessä, se kuka on paras pelissä. Muista kirjoittaa nimes vaikka ville.santikko esimerkiksi tai joku, mistä sut tunnistetaan. Jos siellä lukee Erkki-esimerkki, niin kelleköhän se sitten menee? Kukakohan se on se Erkki-esimerkki? Yes. Hyvät joulut, syökää kinkkua ja eläkää turvallinen uusi vuosi. Se on, morjesta!